taas vie ihmisen kauheaan turmioon. Veltolias vie ihmisen kauheaan turmioon. Etkö sitä jo kantapään kautta tiedä, että lias ei laiskaa elämä siedä, vaan haluaa päästä liikunnalliseen urmioon. Jos kenenkään lihas on tänä aamuna väsynyt ja kapea, niin liikuntatuntimme jälkeen se on kimmoisa ja rapea. Ei kaikki kuntopiiriin vaan, missä sitä kuntoilua pelkää. Älä ikinä koskaan käännä sille selkää. Sillä kuntoilu aikuista ja lasta friskaa, se venyttää ja notkistaa paksua niskaa. Älä ikinä koskaan kuntoilua pelkää. Jos kainalosauvat sua ahdistaa,